Joka vuosi Suomessa määrätään pakkohoitoon lähes 10 000 ihmistä. Osalle heistä hoito on välttämätöntä. Pakkohoito voi pelastaa itsemurha-alttiin ihmisen hengen. Osa joutuu suljetulle osastolle ilman kunnollisia perusteita. Kukaan ei tiedä kuinka moni. Kuinka usein ihminen sitten joudutaan esimerkiksi toimittamaan pakkohoitoon, jos hän protestoi kaupungin tukipäätöstä vastaan? Ei meillä tämmöisiä asioita käsitellä julkisuudessa. Ne on äärimmäisen harvinaisia tapauksia semmoiset. Vakka-Suomen sairaalan vanhuspsykiatrian osastolle ei päivystysaikana edes pääse ilman pakkohoitolähetettä. Länsi-Suomen entinen lääninlääkäri Jukka Kärkkäinen arvostelee käytäntöä. Se on laiton edellytys. Ei potilaalta, jos hän on akuutin hoidon, päivystyksellisen hoidon tarpeessa, voida edellyttää pakkolähetettä. Pakon käyttö vaihtelee rajusti alueittain. Esimerkiksi entisessä Itä-Suomen läänissä lähetetään potilaita pakkohoitolähetteellä sairaalaan yli 40% enemmän kuin Länsi-Suomen läänissä. Todennäköisimmin pakkohoitoon joutuu Pohjois-Karjalan sairaanhoitopiirissä. Pohjois-Karjalan keskussairaalan psykiatrian ylilääkäri Pekka Ropponen selittää pakon käyttöä sillä, että potilaat ovat niin huonossa kunnossa tullessaan hoitoon. Jolloin itse asiassa sairaalan päässä ei enää ole kysymys siitä, että valitaanko sairaalahoito tahdosta riippumatta vai avohoito, vaan vertailu on sen välillä, hoidetaanko potilasta tahdosta riippumatta vai jätetäänkö hänet suoranaisesti heitteille. Kun ihminen on määrätty pakkohoitoon, hänen vapauttaan voidaan rajoittaa erilaisilla pakkotoimilla. Mielenterveyslaissa määriteltyjä pakkotoimia ovat huoneeristys, lepositeet ja kiinnipitäminen. Eristykseen suljetaan vuosittain yli 2000 potilasta. Lepositeisiin sidotaan yli 1000. Lääkettä ruiskutetaan väkisin noin 700 potilaaseen. Eri sairaaloissa on erilaiset hoitokäytännöt ja asenteet potilaita kohtaan. Samassakin sairaalassa eri työntekijät voivat eri tavalla käyttäytyä pakkotoimien käytössä. Eli toisilla on ikään kuin herkempi liipasin vaikkapa laittaa potilas eristykseen kuin toisella henkilöllä. Pekka, nyt sun pitää rauhoittua. Kato, ei tämmöisestä tuu yhtään, että sä vaan riahut ja riahut. Nyt kuulet pojat lapsusta. Psykiatrinen sairaanhoitaja Antti Kiikko havahtui jo 90-luvulla siihen, että sairaaloissa käytettiin liian kovia otteita potilaita kohtaan. Nyt rupeat rauhoittumaan. Kato, ei tämmöisestä jahumisesta tuu yhtikäs mitään. Aika pitkälti ne rajoittamismenetelmät ja muut niin perustui kamppailulajipohjiin. Esimerkiksi käytettiin jonkunlaista käsilukkoa tai sitten jotain kuristusotet, mikä niskalenkki-ote varsin tehokkain oli, mutta että tuotti kyllä kipua ja sattui ehkä jotain vahinkojakin. 1, 2. Kiikko matkusti Englantiin oppimaan inhimillisempiä otteita. Nyt hän opettaa sairaanhoitajille hallittua fyysistä rajoittamista, eli HFR. Ottasitko sä nää? En. Nää on lääkärin kanssa. HFR on tekniikka, jonka avulla voidaan rajoittaa potilaan kontrolloimatonta ja aggressiivista käyttäytymistä. Fyysiset otteet ovat mahdollisimman turvallisia ja kivuttomia sekä potilaalle että hoitajalle. En mene. Tule tänne näin. Perkele. Voi olla, että me joudutaan ottaa kiinni, mutta sitten kun se tilanne alkaa rauhoittua, niin sitten pyritään sellaiseen, että se asiakas olisi meidän kanssa yhteistyössä, päästäisiin vuorovaikutussuhteeseen ja sitten saataisiin se tilanne purettu sillä tavalla, että asiakas toivon mukaan kokisi, että hän joudu menettämään kasvoja, että hänellä säilyy sellainen itsemääräämisoikeus siinä tilanteessa. Noin. Hyvä on. Vähän aikaa huilaa. Hyvä. Ja sitten nosti pois. Hyvä. Kiikko kumppaneineen on ollut kouluttamassa myös Pohjois-Karjalan keskussairaalan henkilökuntaa. Tästä huolimatta eristystä käytetään Pohjois-Karjalassa yhä lähes puolet enemmän kuin maassa keskimäärin.
Lepositeitä taas huomattavasti vähemmän. Me mieluummin vaikka eristetään omaan yksityiseen tilaan ihminen ennen kuin hän ajautuu lepositekuntoon, koska se sitominen tuntuu, tai on meidän arvion mukaan sitten kaikista traumaattisin asia. Mutta sitä minä en suinkaan allekirjoita, että täällä jo olisi joku perinteinen ja hyvin vanhoillinen tai vallankäyttöön mielivaltaisella tavalla viehtynyt toimintakulttuuri. Kaikkea muuta. Osassa EU-maita eristämisestä on luovuttu kokonaan. Millä tavalla tämä eristäminen on hoitoa? Niin, tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Jos tämän esimerkin kerron karkeammasta päästä. Jos potilas osastolla erilaisin välinein yrittää aukaista ranteensa tai hirttäytyä, niin kyllä minusta eristäminen on hoitoa. Että hänet viedään tilaa, jossa hän ei voi tehdä sitä. Mutta kuinka paljon näistä eristetyistä on näitä ääritilanteita tai ääritapauksia? En tiedä ihan tarkkaan, mutta mä luulen, että nämä on enemmistönä, koska eristämistä pyritään välttämään lievemmissä tapauksissa. Psykiatriset yksiköt joutuvat raportoimaan kaikista eristämisistä ja lepositeisiin laittamisista aluehallintovirastoille. Vakavimmat tapaukset käsittelee sosiaali- ja terveydenhuollon lupa- ja valvontaviranomainen Valvira. Potilaita on jopa kuollut leposide-eristyksen aikana. Ne ovat usein tämmöisiä sydänperäisiä äkkikuolemia, rytmihäiriöperäisiä äkkikuolemia. Suljetulle osastolle jouduttuaan potilas on henkilökunnan armoilla. Pakkohoitoa esittää osaston lääkäri. Päätöksen vahvistaa sairaalan ylilääkäri, usein potilasta näkemättä. Käytännössä se ylilääkärin päätös on tällainen kumileimasin päätös. Potilaalla on 14 vuorokautta aikaa valittaa hallinto-oikeuteen pakkohoitoon määräämisestään. Tämän ajan potilas on suljetulla osastolla usein ilman kännykkää ja tietokonetta, mahdollisesti vahvasti lääkittynä. Käytännössähän saattaa olla, että ne tilanteet on niin traumaattisia ja sekaavia, että potilas ei edes osaa sitä valitusta tehdä siinä sen 14 vuorokauden aikana. Vaikka potilas ehtisi valittaa pakkohoitopäätöksestä, valitusta ei välttämättä käsitellä ajoissa. Käsittelyajat saattaa olla kuukaudesta 2–2,5 kuukauteen. Eli saattaa olla, että potilas on jo kotiutunut hoidosta ja vasta sitten tulee hallinto-oikeuden päätös siihen valitukseen. Sehän on täysin näennäistä semmoinen oikeusturva. Useimmiten oikeus tekee päätöksensä pelkkien lääkärin lausuntojen ja sairauskertomusten perusteella. Potilasta ei kuulla. Matti menettää sen vapautensa tuoksi tarkkailuajaksi. Jos sitten tarkkailun 4 päivän kuluessa todetaan, että ei ole hoitoon määräämisen edellytyksiä, niin silti tämmöisellä potilaalle ei ole minkäännäköisiä keinoja jälkikäteen saattaa asiaa esimerkiksi jonkun riippumattoman instanssin tutkittavaksi. Potilas voi ainoastaan tehdä hallintokantelun. Tarkkailulähetteen tulee sisältää perusteltu kannanotto hoitoon määräämisen edellytyksistä. Rastit hoidon edellytysten täyttymisestä lomakkeen näissä ruuduissa ovat välttämättömiä. Muuten potilasta ei voida ottaa hoitoon. No siis tuo on aika niukka perustelu ratkaisulle, että jos mä olisin nyt ollut tätä tekemässä, niin kyllä mä olisin mennyt siis siihen sisältöön, että mitä siellä on kirjoitettu. Eihän ne rastit yksinään riitä, vaan se tekstiosa täytyy olla, sisältää ne perustelut niille rasteille. Yksikään Lounais-Suomen aluehallintoviraston juristeista tai lääkäreistä ei suostunut antamaan haastattelua tähän ohjelmaan. Valviran ylilääkäri Markus Henriksson korostaa, että lääkäri ei tee virhettä, vaikka hän lähettäisi potilaan tarkkailuun ja sairaalassa todettaisiin, että tarkkailu on turhaa. Tässä ei tarvita täyttä varmuutta psykoosista, vaan tämmöinen todennäköisyysepäily riittää. Psykiatrisen potilaan oikeusturva on heikompi kuin rikoksesta epäillyn.
Yli vuorokauden syyttömästi vangitulla on Suomessa oikeus valtion varoista maksettavaan korvaukseen. Pakkohoitoon tuomitulla tällaista oikeutta ei ole. Psykiatrisella potilaalla ei ole mahdollisuutta saada vahingonkorvausta, jos hänet määrätään tarkkailuun tai hallinto-oikeus valitusprosessin jälkeen toteaa niin, että hoitoon määräämisen edellytyksiä ei ollut. Tällä alalla monet ihmiset näkee asiat toisin kuin auttajat. Siitä voi joku vetää sen johtopäätöksen, että täällä ei kunnioiteta asianomaisen näkemystä, mutta kyllä mä näen sen lähes poikkeuksetta siitä, että psykoottinen ihminen ei hahmota sitä tilaansa.